katsotaan. Ja voittaja on Ekku Pyhäniemi. Ajalla 11.55. Mies takoo lähemmäs Daija-linjaa ja voittaa reaktioissakin. Puhuttava bussissa on Tilo ylimmillään. Ei huono kummallekaan, kyllä siinä. Sitten vuoroon Street Bracket. Ja siellä vastakkain Kiira-tähti Nissanilla vasemmalla radalla ja oikealla Marko Oronen, Seni Korvetella, Kiiralla tuo Dajalin tuttu 15 tasan, Orasella 13.85. Elikkä täällä sitten ratkaistaan Street Bracketin kolmoksia. Eli pronssilähdöstä on kyse tässä osakilpailussa. Siellä on jo stage palaan. Jos meinaa Kiiran tässä päihittää, tottahan Korvetti kovempaa tuolla lopussa menee, mutta mitenkä käy? Kyllä se